Oletko sinäkin kyllästynyt siihen, ettei laamasi pujottele keppien välistä? Onko kiikkulaudalle nouseminen yhtä tuskaa? Lakkaa murehtimasta. Ongelmiisi on ratkaisu. Laama Agility opetusvideo DVD Lama Agility. Jo miljoonat laamanomistajat kautta maailman ovat saaneet avun Laama Agility opetusvideo DVDstä. Laama Agilityn avulla opetat laamasi väistelemään esteitä, nousemaan esineiden päälle ja seuraamaan sinua sinne, minne sitten menetkin. Tilaa Laama Agility opetusvideo DVD heti ja jätä laaman koulutushuolet taaksesi. Tulet yllättymään siitä, miten helposti teet laamastasi iloisen ja tottelevaisen seuralaisen harrastusten pariin ja kotitöihin. Luulin aina, että vain ammattilaiset osaavat kouluttaa laamaa näin täydellisesti. Kokeiltuani Laama Agility opetusvideota hämmästyin siitä, kuinka yksinkertaista se olikaan. Tilaa Laama Agility ja saat kaupan päälle yli 20-osaisen laamatuotesarjan, joka sisältää ammattitasoisen laamakamman sekä essun. Ja kun tilaat heti, saat kaupan päälle kiikarit, joilla näet laamasi sielläkin, missä se ei ole. Tämä on suorastaan älyttömän järjetön tarjous.